Moikka! Mun nimi on Frida Siegfrieds ja mä olen ehdolla eduskuntavaaleissa Uudenmaan vaalipiiristä. Mä olen ehdolla, koska mä haluan, että myös meidän sukupolvellamme on planeetta, jossa asua tulevaisuudessa. Mä olen ehdolla, koska mä haluan, että myös meidän sukupolvemme pääsee eläkkeelle ilman velkaantumista korviin asti. Ja mä olen ehdolla, koska mä haluan, että myös meidän lapsemme saa ilmaisen koulutuksen ja terveydenhuoltoa, kuin sitä tarvitsevat. Kiitos!